Minun elämässäni ei ollut aikaisemmin tapahtunut mitään erikoista. Olin kerran voittanut pääpalkinnon hedelmäpelistä, 50 euroa, mutta siitä on jo ainakin pari vuotta aikaa. En ollut koskaan joutunut onnettomuuteen tai kokenut mitään muuta traagista. Olin vielä lukiossa, joten kerroin itselleni, että vaikka missaisin joitakin kokemuksia, minulla olisi silti koko elämä edessä. Lempiharrastuksiini kuului Netflixin katsominen ja tietokoneeni päivittäminen. Minulla oli ollut sama PC siitä asti, kun olin 13. Sen sijaan, että vanhempani ostaisivat minulle joka vuosi uuden koneen, pyysin aina vain uusia laitteiston osia, joilla saan pidettyä koneeni nykyaikaisena. Tällä viikolla jotain pahaa tapahtui, eikä minulla ole ketään muuta, jonka puoleen kääntyä. Minulla on pari kaveria, mutta puhumme lähinnä vain koulun ruokalassa. Olin pihalla haukkaamassa happea. Asuin aivan keskustassa ja halusin siksi jonnekin lähemmäs luontoa. Löysin itseni puistosta. En ollut koskaan ennen nähnyt tätä puistoa. Se oli lähinnä tarkoitettu pienille lapsille. Se oli täynnä keinuja ja keskellä oli suuri liukumäki. Siellä ei ollut ketään muuta, joten tunsin oloni hieman yksinäiseksi. Olisin myös voinut olla varma, ettei silloin tullut, mutta keinut olivat silti liikkeessä. Istuin liukumäen päälle. Maatessani siinä liuin hitaasti alaspäin. Yritin rentoutua. Havahduin. Luulin kuulleni jotain. Kun käänsin pääni, näin jotain kieltävää, mustaa pilkottamassa hiekasta. Kaivoin sen ylös. Se oli musta muistitikku, jonka keskellä oli punainen logo. Merkinnän mukaan siinä oli 256 gigatavua. Tällainen maksaa 50 verkkokaupassa. En haluaisi varastaa sitä, mutta jos kukaan muu sitä ota, minulla olisi sille kyllä käyttöä. Odotin puistossa reilun vartin, jos joku olisi tullut etsimään tikkua. Kukaan ei tullut sinä aikana, joten käärin vain hihat ja piilotin tikun farkun taskuun. Kotona siivosin vähän ja tein ruokaa. Sitten istuin tietokoneen ääreen katsomaan Ronnie Backin uusimman videon. Hän kertoi, kuinka hänen mielestään miehillä ja naisella pitäisi olla yhtäläinen asepalvelus. Vasta sitten muistin, että minulla oli jonkun toisen muistitikku taskussani. Pistin Ronin pauselle ja olin kytkemässä tikun koneeseeni. Sitten aloin miettimään. Minulle tuli voimakkaita tuntemuksia siitä, että se saattaisikin olla vain täynnä viruksia ja hajottaa koneeni. Miksi joku olisi jättänyt muistitikun puistoon? Mitä jos tikussa oli jotain salaisia tietoja ja kohta poliisit tulisivat koputtamaan ovelle? Lopulta uteliaisuuteni voitti ja kytkin tikun ylimpään USB-reikään. Yhtäkkiä mitään ei tapahtunut. Odotin hetken, koska tietokone ei näyttänyt tunnistavan tikkua. Avasin tietokoneen laitteet ja asemat -valikon ja etsin tikun sieltä manuaalisesti. Suureksi yllätykseksi tikku oli täysin tyhjä. Siinä ei ollut mitään. Petyin ja pistin YouTube-videon takaisin päälle. Noin tunnin päästä aloin kuulla outoa ääntä. Sitten kuulosti ihan siltä, kun joku olisi minun tietämättäni avannut tietokoneella uusia ikkunoita ja klikkaillut jotain. Suljin tehtävien hallinnasta kaikki sovellukset, mutta se ei lopettanut ääntä. Aloin panikoida. Alkuperäinen pelkoni viruksista voimistui. Yritin painella random näppäimiä ja lopulta escape-nappi lopetti sen, mitä olikaan tapahtumassa. Luulin, että kaikki on nyt normaalisti. Katsoin, että tärkeimmät tiedostoni olivat vielä tallella ja päivitin tietokoneen palomuurin. Yritin käyttää viruksen torjunta ohjelmia, mutta mitään ei löytynyt. Juuri kun olin rauhoittumassa, huomasin sen. Kytkemäni muistitikku ei ollut enää tyhjä. Minun oli pakko avata se. Painoin sitä. Aluksi mitään ei meinannut tapahtua. Mutta sitten koko tietokone kaatui. Kun sain PC:n viimein takaisin päälle, päätin tutkia muistitikun ominaisuuksia. Ulkoapäin mikään ei näyttänyt tavallisesta poikkeavalta. Mutta kohdassa, jossa luki käytetyn tilan määrä, oli jotain hyvin kummallista. En ollut ikinä nähnyt näin suurta numeroa. Olisi, kuin nollat jatkuisivat loputtomiin. Kun viimein sain laskettua ne yhteen, olin sekä peloissani että hämmästynyt. Tikulla oli tila ihan normaali 250 gigatavua, mutta jotenkin sen sisällä oli muistia yli biljoonan gigatavun edestä. Se on yli miljardi kertaa enemmän muistia kuin perustietokoneella. Tämä oli täysin mahdotonta. Jos tuo numero olisi totta, tämä pieni tikku pitäisi sisällään enemmän muistia kuin kaikki Suomen tietokoneet yhteensä. Siinä kohtaa aloin tuntemaan itseni hyvin hermostuneeksi. Mieleeni tuli toinen teoriani siitä, että kyseessä olisi joku valtion salainen projekti. Tietokoneeni alkoi taas käyttäytyä oudosti. Se alkoi avaamaan ja sulkemaan random-sivuja hyvin nopeasti. Tällä kertaa näin mitä se oli tekemässä, mutta en pystynyt tekemään mitään sille. Kaikki tapahtui niin nopeasti.
Pian se oli ohi. Jäljellä oli vain yksi ikkuna, jonka nimi oli Lue tämä. Se oli tekstitiedosto, joka oli jaettu kahteen kappaleeseen. Jos sinä luet tätä viestiä, ei ole enää mitään, mitä voit tehdä. Minä olin omistanut koko elämäni teknologialle. Tämä oli minun viimeinen taidonäytteeni. Se on yhteensulatama kaikesta siitä, mitä opin. Sain viimein siirrettyä kaiken turvallisesti tälle erityiselle muistitikulle. Yritin tuota sen itse, mutta se ei ole mahdollista. Toistan, ei ole mitään, mitä voit tehdä. Luin viestin pari kertaa läpi, ennen kuin todellisuus todella iski minuun. Juuri kun olin irrottamassa muistitikkua koneestani, uusi tiedosto avautui. Sen nimi oli Kiitos. Itse viestissä oli vain kolme sanaa. Se on tyhjä. Avasin uuden ikkunan katsoakseni, mitä muistitikulla oli tapahtunut. Se oli tyhjä. Kaikki se, mitä siinä oli ollut. Kaikki biljoona gigatavua. Mitään ei ollut jäljellä. Se ei ollut ainakaan voinut siirtyä kovalevylleni. Koska myös se oli tyhjennetty. Kaikki oli poissa. Olin täynnä itseäni ja luulin, että olisin voinut tehdä asialle jotain. Avasin Chromen ja yritin etsiä apua. Jostain syystä kaikki Googlen ehdottamat sivut oli kirjoitettu kielellä, jota en voinut ymmärtää. Kun yritin kirjoittaa hakusanani uudestaan, samaa kirjoitusta, se oli myös näppäimistäni. Se taisi olla hintiä. Yritin päivittää sivua, vaihtaa hakuvalikosta Google-kuvahakuun ja Google Mapsiin. Kartan mukaan sijaintini oli keskellä Mumbaita. Yritin scrollata takaisin Suomen ja Uudenmaan ylle. Löysin lopulta kotiosoitteeni. Tunnistin naapurini talot satelliittikuvasta, mutta omaa taloani ei enää ollut. Sen tilalla oli leikkipuisto. Avasin puhelimeni ja yritin soittaa kelle vaan, mutta kaikki yhteystiedot olivat poissa. Yritin avata sähköpostini tai Snapchatin. Kaikki tilini oli kuitenkin poistettu. En tiedä, kuinka kauan kestää, että katoan täysin. Mutta muista, jos löydät muistikun, jossa on enemmän muistia kuin mahdollista, älä avaa sitä. Kaiken sen muistin on mentävä jonnekin. Sinun elämäsi on vain muistitilaa sille.